suomalaisia villiyrttejä pystyy tosi hyvin käyttämään myös kauneudenhoidossa, luonnollisen kosmetiikan teossa ja sitten ihan sellaisenaan kylvettäessä tai puhdistuessa. Ja luonnon kosmetiikassa me yleensä käytetään näitä yrttejä muutamat, jotka on erityisen hyviä siihen, koska niissä on tosi puhdistavia ominaisuuksia. Ja niitä voi käyttää sellaisenaan, eli laittaa vaikka iholle, vähän hierasta sitä, että saa ne aineet sieltä vaikuttamaan ja sitten vaan mennä saunan lämpöön ja fiilistellä. Sen lisäksi niistä voi tehdä esimerkiksi jalkakylpyä, joihin voi laittaa vaikka koivunlehtiä, nokkosenlehtiä, siankärsämöä. Tai sitten niistä voi tehdä ihan kasvonaamioita, eli laittaa kaurahiutaleita, hunajaa ja sitten vähän murskata näitä yrttejä sinne. Nämä monet yrtit on sellaisia puhdistavia myös sisäisesti, esimerkiksi koivu. Sä voit tehdä sitten teetä, joka puhdistaa sisäisesti, mutta sitten taas ulkoisesti kosmetiikassa käytettynä, niin se puhdistaa myös ihoa tai rentouttaa jalkoja ja käsiä käsikylvyssä. Poimunlehti on semmoinen, joka on meidän naisten yrtti ja se tasapainottaa hormonitoimintaa, tai näin kerrotaan ainakin kansantaroissa. Ja sitä voi käyttää myös ihan sellaisenaan. Ja siitä on esimerkiksi sanottu, että nämä sarat, joita poimunlehti kerää, niin niissä piehtaroiminen alasti niin tuo ikuisen kauneuden ja nuoruuden. Voikukka on myös hyvin puhdistava yrtti, sitä voi käyttää ulkoisesti ja sisäisesti teenä. Ja samoin piharatama on semmoinen kiva puhdistava saunayrtti tai kosmetiikkayrtti. Koivuvihdalla vastominen tai vastalla vihtaminen on tällainen tosi perinteinen suomalainen saunarituaali tai puhdistautumisrituaali ja se pistää veren kiertämään. Ja se on sellainen, mikä on kaikille meille suomalaisille tuttu ihan vauvasta vaariin ja luonnon kosmetiikkaa parhaimmillaan myös. Mutta jos ei ole maanomistajan lupaa tai ei ehdi kaupunkilainen kiireessä tehdä koivun vastaa, niin voi käyttää myös maitohorsmaa siinä. Eli maitohorsmasta tehdä tällaisen ihanan pikkupiiskan ja sillä sitten löylytellä itseään. Ja sian kärsemän kukat on myös aika ihan, ja niissä on salisyylihappo, eli se on tämä puhdistava. Ja niillä voi sitten tupsutella kasvoja kanssa ja saunan lämmössä tai sitten kun on kuistilla rentoutumassa ja vilvottelemassa. Ja vaikka nokkonen ajatellaan tällaisen tosi pistävänä yrttinä, niin se on myös erittäin puhdistava. Ja sitä on käytetty myös jopa tällaisen nokkospiiskana saunassa ja sen pitäisi jopa lievittää jotain tällaisia kiputiloja, mutta sitten myös pistää veren kiertämään. Ja se vähän se pistely sitten kaikkoa siinä, kun sen kastelee kuumaan veteen ja on siellä saunan lämmössä. Mutta nokkosissa kannattaa ehdottomasti käyttää se ryöppäysvesi hyväksi. Et jos teet nokkosista ruokaa ja ryöppäät 30 sekkaa kuumassa vedessä, niin sen jälkeen kannattaa laimentaa se ryöppäysvesi ja sitten voi tehdä sen kasvo tai sitten hiushuuhteen. Ja kasveillehan se on tunnetusti myös tosi hyvä, eli kasvi multaan laittaa, niin sitten se kasvikin alkaa sieltä kasvamaan.